Tervetuloa Filosofia 03 kurssille ja mietitään tänään vapautta ja vastuullisuutta. Vapaus elämää ja vapaus hankkia omaisuutta. Yksilöllä on oikeus elämään, eli oikeus syntyä vapaasti ja elää, ja toisaalta myöskin sitten oikeus koskemattomuuteen, ruumiilliseen koko sen elämänkaarensa aikana, omaan tilaan, yksityisyyteen, vapauteen, eli vapaasti liikkua paikasta toiseen, vapaasti hankkia omaa onneaan, riippumatta siitä esimerkiksi missä alueellisesti asuu tai mikä on esimerkiksi biologinen sukupuoli tai ikä. Vapaus olla alistumatta henkilön tai suuremman ihmisryhmän järjestelmään, vaikka se olisikin kyse suuremmasta järjestelmästä ideologisesti. Esimerkiksi Kiinassa toisaalta sehän on toiminut, vaikka siellä demokratiaa ei välttämättä näkisikään olevan, niin siellä on aika hyvin sitten saatu ilmeisesti mielenkiintoisella tavalla, toisin kuin katsotaan nyt näissä demokratioissa, että millä tavalla asiat sitten etenevät. No sitten tämä, mikä eläkeläisiä ehkä mietityttää, he ovat ehkä uskoneet siihen, että kun on kerrottu, että kun näin teet työtä ja maksat veroja, niin sinulla esimerkiksi sitten terveydenhuolto korvaa hoitoa. Ja toisaalta, että niin kun, jos sinä olet hankkinut jotakin pitkällisellä työnteolla, niin yhtäkkiä ne tulokset ei sitten häviä minnekään. Mutta entä jos yksilöltä viedään vapaus, orjuutetaan, jos viedään elämä, se on murhaa. Ja jos viedään omaisuus, niin se on tietysti silloin varkautta, vai onko? Jos nyt ajatellaan tämänkin päivän hetkeä Suomessa ja ehkä globaalisti maailmallakin, jos yrittäjältä tai työntekijältä viedään hänen mahdollisuutensa tehdä työtä tai ylipäätänsä hankkia sitä mahdollisuutta tehdä työtä, niin voisi ajatella, että silloin mitätöidään se hänen menneisyytensä. Jos sitten taas esimerkiksi viedään mahdollisuudet opiskella esimerkiksi tai liikkua paikasta toiseen tai toteuttaa itseään, niin silloin viedään monella tavalla myöskin sitten tulevaisuus. Ja tietysti sitten tämä äärimmäinen esimerkki on se, että jos ei hoideta tai priorisoida hoitoa, niin ihmiseltä viedään silloin myöskin tulevaisuuteen. Mistä ihminen on sitten vastuussa, onko toisista ihmisistä vai itsestään? Poliisi siellä Uudenmaan läänissä pyrkii jo mietiskelemään painavia syitä, että minkä takia pitäisi liikkua paikasta toiseen. No ensisijaisesti yksilö on tietysti vastuussa ainakin omasta elämästään ja voisi ajatella, että sitä kautta ehkä myöskin vastuuvuoroisesti myöskin suuremmassa mittakaavassa myöskin sitten toisten elämästä. Täytyykö meidän alistua palvelemaan toisia esimerkiksi niin, että jos yhteiskuntajärjestelmänä katsoo, että vaikka meillä ei aikaisemmin ole velvollisuutta toimia toisten auttamiseksi, niin onko hätätilanteessa oikeus esimerkiksi ja velvollisuuskin jopa toimia näin? Onko sitten niin, että jollakin ryhmällä voi olla mahdollisuuksia painostaa meitä tai jopa pakottaa meitä toisin kuin itse haluaisimme? Onko meillä oikeus sitten vapaaehtoisesti solmia sopimuksia, jos haluamme orjuttaa itsemme monilla eri tavoilla, hankkia omaisuutta tai hankkia velkaa tai alistaa itsemme sitten ajallisesti työnteolle tai opiskelulle? Yksilö voi tehdä erilaisia sopimuksia esimerkiksi alistaessa omaa aikaansa toisten käyttöön. Työsuhteessa voi vaihtaa kaupankäynnissä tai auttaa tai ottaa apua vastaan, mutta silloin yleensä on kysymys toivon mukaan vapaaehtoisista sopimuksista. Ja perinteisesti tämä edellisen sukupolven aikana rakennettu hyvinvointivaltio on varmastikin näin paljolti sitten tapahtunut. No, tästä oikeudenmukaisuudesta tosiaan ja sopimisesta meillä on aikaisemmin ollut puhetta John Rawlsista, joka on sosiaaliliberalisti ja liberaali, eli voisi ajatella, että verhon takana solvitaan unohtaen sitten nämä
omat muuttujat siellä, ikä tai sukupuoli tai ideologia tai poliittinen puolue tai mitkään muutkaan sitten koulutus tai työpaikka. Ja voisi ajatella, että niin kuin tämä mahdollisuuksien tasa-arvo sillä sitten mahdollistuisi. Tuossa on mietitty, että okei, vähäiset tuloerot saataisiin aikaa ja köyhyys olisi vähempää, mutta voi olla myöskin niin, että silloin ei niin kuin myöskään näitä yksilöllisiä ja tavallisuudesta poikkeavia ajatuksia pystytään sitten mahdollisimman suurella tavalla mahdollistamaan se yhteiskunnan hyödyksi. No, tuossa on vielä tämmöinen ajatus Robert Nozick, että hän on sitä mieltä, että silloin jos sovitaan aikuisten välillä tämmöinen sopimus vapaaehtoisesti ja hyväksytään, että sitä kautta sitten nämä erot voikin eri osapuolten välillä syntyä, niin se mahdollistaa sen, että yksilöt olisi vapaampia ja köyhyys tietysti olisi sitä kautta myöskin mahdollisempaa. Ja tietysti voisi ajatella, että tämä näkymätön käsi, joka sitä oikeudenmukaisuutta sitten jollain tavalla sieltä korjaisi, niin yövartiossa, että toimisiko se sitten. Missä kulkee sitten yksilönvapauksien raja? Miten pitkään pitäisi sitten huomioida toiset bussissa matkustaessa tai matkustaako ollenkaan? Ja miten paljon pitäisi kunnioittaa toisten vapauksia samalla tavalla kuin omaansa? Kuka saa kulkea metsässä ja kenen täytyy väistää ja mennä toiseen paikkaan? Tuossa on joitakin mietintöjä ja esimerkkejä, että yleensä tietysti lait ja normit niissä tiloissa, missä olemme, yrittää ainakin määritellä näitä asioita, ja tietysti ihan kaikkea siellä normeissakaan ei ole. Ja voisi ajatella, että siinä vaiheessa, kun häiritään toisiaan, niin sitten aletaan miettimään, että missä nämä rajat sitten menevät. Ja tuossa niin kuin mietitään, mikä nyt on aika kipeäkin asia, että kun vapaaehtoisesti työnantaja on ottanut työntekijä vapaaehtoisesti sitten suostunut tekemään työsopimuksen, niin voiko työnantaja ottaa lopputilen tai antaa potkut, tai voiko työntekijä tosiaan ottaa sitten lopputilin. Että tietysti niin, että missä määrin niin kuin, missä tulee ne rajat sitten kummankin hyvässä vastaan. Ja täällä niin kuin mietitään sitä, että oikeastaan ihan samaa nyt, että kaikkien tietysti etu on, että työnantajat tällaisessa nykyisessä järjestelmässä pysty sitten toimimaan, ellei sitten jollain tavalla mennä kansalaispalkkaa. Eli tuetaan sekä työnantajaa että sitten työntekijöitä ja mietiskellään, että jos kunta tai valtio tai yksityinen on työnantajana, että millä tavalla sitten tämä toiminta voisi jatkua. No, tässä mietitään, että tämä täydellinen vapaus, että jos esimerkiksi nyt ajatellaan tätä pandemiaa ja siihen olevaa lääkettä, että tosiasiassa Euroopan unionissa tällä hetkellä näyttää siltä, että niin kuin näitä velvollisuuksia on paljon, mutta sitten, että tämä yhteistä rintamaa esimerkiksi tämän niin kuin viruksen torjumiseksi ei niin kuin ehkä vielä kyetä ainakaan mobilisoimaan, että niin kuin mennään sitten armeijan puoleen ja tällä hetkellä sitten Naton puoleen esimerkiksi Espanjassa. Ja tietysti tämä, että jos keksitään lääke, niin kenelle tosiaan se patentti kuuluu vai pitäisikö se olla ilmainen kaikille. Ja tässä mietitään myöskin sitä, että miten nämä normitukset ja lait, mihinkä ne on historiallisesti pohjautuneet esimerkiksi, että miten niin kuin voisi ajatella, että uskonnolliset instituutiot aikaisemmin on aika paljon näitä normituksia ja rajoituksia esimerkiksi ideologiat laittaneet. Ja tässä nyt sitten tietysti niin kuin mietitään tulevaisuudessa taas, että missä määrin niin kuin voidaan tavallaan olettaa ja pakottaa jopa yksilöitä toimimaan sitten sen yhteisen tahdon hyväksi. Nyt esimerkiksi kuulee tätä sanontaa, mitä Kennedy sanoi tosiaankin, että missä määrin oletetaan ja odotetaan, että yhteiskunta pitäisi
tosiaankin olla meitä varten ja miten paljon meidän sitten pitäisi olla toimimassa yhteiskuntaa varten, että aika paljon tämmöisiä normituksia tällä hetkellä tulee, että ihmisten itse pitäisi jollain tavalla olla sivistyneitä ja valveutuneita ja aktiivisia ja toimia sitten yhteiseksi hyväksi. Tarvitaanko kilpailua? Onko kilpailu hyvä vai huono olotila? Ja voisi ajatella sitä, että silloin kun suunnittelu on siellä tukena, niin voisi ajatella, että silloin ei niin kuin kilpailla liikaa eikä tai aggressiivisia etuilukeinoja sitten käytetä. Mutta toimisiko tämä sitten? Tuossa vielä mietitään, niin kuin mitä aikaisemminkin ollaan pohdittu, että tavallaan tämä pakottaminen siihen normatiiviseen tai keskiarvoon, niin tietyllä tavalla tasapäistäminen tuottaa sitten niin kuin samanlaisia lopputuloksia, mutta että onko se niin kuin yhteisön kannalta ja yhteiskunnan kannalta hyvä. Onko parempi sitten tämmöinen vapaa ja toisaalta globalisaatiossa tämä kilpaileminen, jota sitten ei liikaa rajoitettaisi. Ja tietysti tämä sana reilu tietysti on semmoinen vähän hankala, että tälläkään hetkellä reilua kilpailua ei kovin paljon ole, ei todellisessa urheilussa eikä myöskään taloudellisessa sodankäynnissä tällä hetkellä. Että on mielenkiintoista tämä Kiinan tilanne ja miten aika lailla aggressiivisesti nyt sitten kyykytetään muita maita. No, tuossa mietitään tosiaankin sitä, että millä tavalla tämä niin kuin asiantuntijuus on alkanut tulla enemmänkin sitten tähän ja tavallaan niin kuin myöskin kyseenalaistamaan ehkä sitä niin kuin yksilön mahdollisuutta päättää omasta hyvästään. Tuossa nyt sitten mietitään, että liberalismi ja konservatismi on niin kuin tietyllä tavalla usein esitetty toisensa vastakohtina. Mutta että jos nyt ajatellaan vaikkapa näitä täydellisiä vastakohtia, kuten Kiinan tilannetta, niin on aika mielenkiintoista, että toisaalta niin sellaisissa ideologioissa, joissa on keskitetty hallinto, eikä voi ajatella eri tavalla eikä toimia eri tavalla, niin sitten ehkä tämmöisissä hätätilanteissa pystytäänkin toimimaan aika nopeasti ja tehokkaasti. Kiitos.